Minä sinne yrittää itse tulla tuosta tilanteesta sisään maala. Lahti Thomson. Otto pelaa sinne Suomelle maalin taakse. Raukianen on maalin edustalla. Maalahti puolestaan viivassa ja tässä on Robert Leino. Leinolta Thomsonille ja Thomsonin tykki puhuu. 32,5 sekuntia jää kelloon ensimmäistä erää, kun Thomson kaventaa tämän ottelun 2-3. Ja kyllä lähtee. Jos ei ollut rannenlaukaus tämä, niin kyllä Lassi Thomson... Pitkään saattoa tuonne taakse. Katsotaan tuosta, hienosti sahataan ensin vapaa väylä siihen. Ja voi olla, että olen tässäkin asiassa väärässä, mutta tuskin on, jos sanon, että ei jäänyt varmaan kauden viimeiseksi. Tässä se tulee uudestaan. Se ei varmasti kauden viimeinen maali ole, mutta liigauran ensimmäinen se on. Kalle Maalahdelle tähän maaliin syöttö. Tässä leipoo kiekkoa. Pelataan matchille toiselle puolelle. Häneltä loistava ristyjätty ja näin pistää. Näin pistää Thomson kiekon uudestaan maaliin ja Pekka Saravo oli oikeassa. Jää nyt kauden ainoaksi maaliksi tuo ensimmäisen erän osuma. Lassi Thomson pelaa. Kyllä aivan. Ei erätä, mutta joo, kyllä tuommoista laukausta niin ehdottomasti kannattaa käyttää. Ja hyvin Ilves sitten loppujen lopuksi rakenteli tuon paikan. Tappara pelasi ihan hyvää niillä 3 vastaan alivoimaa, mutta kun kiekkoa liikuttaa tarpeeksi kauan, niin löytyy sitä avoimia paikkoja ja tuosta pääsee pienellä vastaliikkeellä. Toi on unelma paikka kyllä ampua raitin kaverina ja hieno, oliko se Matselli rystylätty tuohon noin. Ja itsensä maalin edustalle Rautiainen laukoo matala kuti ohi. Thomson, Suomi. Rautiainen. Thomson. Thomson hiipii siihen P-pisteen ympyrään. Sen jälkeen ruotsalainen laukoo ja laukoo todellisen laserin ranteella. 2-0 Ilves ja kauden 7. ylivoimamaali. 21 sekuntia jää rangaistusta taululle. Ja kyllähän ruotsalainenkin huudattaa sitten niitä odotuksia, mitä Hakametsässä. Siitä hieman B-pisteen ulkokaaren jälkeen heilahtaa. Emeli Suomi tekee maskin. 21 maalia viime kaudella. Lassi Thomson, Teemu Rautiainen saavat syöttöpisteet. Lahtinen ei kiekkoa mukaansa saa. Thomson. Ja näin tulee jälleen, tulee Ilves vahvasti. Rytmitystä Lassi Thomsonille, Thomson laukoo! Ja laukoo sellaisen laserin, että Patrikainen joutuu antautumaan uralla ensimmäistä kertaa. Lassi Thomson ja uran 3. liigamaali. Ja kyllä lähtee tilanne. 7-2 Ilves johtaa. Katsokaa mikä rytmitys taustalle ja ennen kaikkea mikä laukaus. Hyvin antaa Robert Leino taakse ja Thomson laukoo. 19-vuotias Ottawa Senatorsin sopimuspelaaja kesällä hän. Senators varasi Thomsonin ensimmäisen. Ja tässä se nähdään. Thomson pelaa Emeli Suomelle. Suomi päättää hakea itse omaa ratkaisua ja on kerta kaikkiaan tyylikäs ja eleetön viimeistely. Suomi katsoo hetken aikaa vielä minne syöttää, mutta Ilves kapteeni rystyllä kiekko ohi Joona Voutilaisen ja aivan sinne maaliin.